Nouse laitteeseen. Asta jalat jalkatuelle. Selkä tukea vasten. Vie kyynervaret käsitukien päälle. Irrota jalat suoriksi. Roiko kyynärpäiden varassa rintakehä auki lantioneutraalissa. Hengitä ulos. Nosta jalkoja ylöspäin. Hengitä sisään. Jaruta hitaasti takaisin alas. jos pystyt nostamaan jalkoja koukussa tai suorana, niin ylös, että saat lantion kääntymään taakse. Alaselän pyöristymään. Saat liikkeen kohdistumaan parhaiten vatsaan. Palauta jalat jalkatuelle. Nouse pois laitteesta. Kiitos.